vittu. Mä oon nyt jossain kaupungissa, minkä nimeä mä en edes tiedä täällä Albaniassa. Mun oli tarkoitus mennä bussilla tonne pääkaupunkiin, mutta en mä tiedä, siellä vaihdettiin aina välissä johonkin pakettiautoihin. Sitten mä varmaan menin väärään ja musta tuntuu, että mä oon väärässä kaupungissa. Ei se mitään, kyllä tää tästä jotenkin lutfioituu. Täytyy hommata jostain joku netti ja ihmetellä, että miten helvetissä mä pääsen tuon seuraavaan paikkaan, mutta tuolla on joku bussi ja sieltä pitäisi päästä jollain aikataululla Tiranaan oikeaan paikkaan. Ei tää nyt niin kovin vaikeaksi mene loppujen lopuksi. Vähän turhaa kaartelua pitää olla. Mun Albanian valloitus alkoi pääkaupunki Tiranasta. Se oli aika pettymys, ei ollut juuri mitään nähtävää tai tekemistä. Isoin nähtävyys oli tämmönen pyramidin myötöinen talo, joka katolta pystyi laskemaan alas, eikä sekään edes liusunut kunnolla. Joka puolelle rakennettiin kerrostaloja, ja niin nyt tapahtuu kaikkialla. Ei mitään omaperäistä enää jäljellä. Alkoi muistuttaa tosi paljon jo aikaisemmin vierailtuja paikkoja. Tuolla oli just jonkun auto hajonnut keskelle risteyttä, niin mä joudun sitä työntelemään, mutta saatiin se sivuun ja siitäkin selvittiin. Se ehkä kuvaa aika hyvin tätä Albanian ja Tiranan meininkiä. Ei ole mikään kovin ihmeellinen paikka. Muistuttaa aika paljon Kosovoa ja Serbiaa ja Pohjois-Makedonia ja näitä kaikkia paikkoja, missä on käyty. Musta tuntuu, että nyt olisi hyvä hetki saada jotain uutta. Ja mä lähden huomenna kohti Italiaa ja katsotaan, onko siinä matkalla sitten. Voi olla yksi Albanian kaupunki vielä, mutta sitten Italia. Italiaa kohti. Ja sen jälkeen mä oon pistänyt mulle tavoitteeksi Tunisia ja Saharan aavikko. Mä ostin just teltan. Nyt mulla on teltta. Eli nyt mä voin nukkua sateessa. Ja Italiassa ehkä sataa. Tää tuli just täydellisesti. Täydellisesti tuli. Koira. Mä just kävelin tuossa katua pitkin ja sitten oli kulkukoira käveli siitä vastaan ja mä kävelin siitä kiltisti ohi ja sitten kun mä olin niin mennyt ohi, niin mä tunsin mun jalassa, että nappas lahkeeseen kiinni. Ei tää ei jalalle tapahtunut mitään, mutta pikku reikä tuli housuun ja en mä tiedä, ei täällä ole mitään. Olisi aika ikävää, jos olisi tullut koirasta. Jos olisi päässyt oikein iholle, koska sieltä olisi kyllä taudittua. Mut selvittiin säikähdyksellä ja rikkinäisellä housulla. Jos joskus eksytte Albaniaan, niin kannattaa tulla tänne Durresiin mieluummin kuin tuonne pääkaupunki Tiranaan. Täällä on paljon enemmän nähtävää ja koettavaa. Täällä on meri ja vanhoja bunkkereja ja amfiteatteria ja vanhoja torneja ja ranta ja kaikki. Siellä Tiranassa pääkaupungissa ei ollut kyllä juuri mitään. Seuraavaksi Italia. All right, thank you.
Eka kertaa reissus koskaan, niin oma huone. Ja on suihkuu. No onhan suihku ja vessa. Ja onko ikkuna? Onko ikkuna? No onhan merimaisemat. Ihan kohta ollaan Italiassa. Maata näkyvissä jo. Ja sen jälkeen pieni hengailu tuolla Barikaupungissa ja sieltä bussilla tänään Roomaan. Tänään herätty kauniiseen päivään Roomasta. Sää hiukan pilvinen. Ei anneta se haitata. Täällä on ruoka valmistumassa ja sitten lähdetään kaupungille seikkailemaan. Juuri kun mä olin pääsemässä lähtemään ulos, mun huoneeseen tultiin vaihtamaan lakanoita. Tai ei niitä edes vaihdettu, vaan vanhojen matkustajien lakanat käännettiin ympäri uusia asukkaita varten. Tosiaan tuossa just kävi tää hostellin, pitää käydä nää lakanat vaihtamassa. Tai siis käänsi ne vittu ympäri. Tuo on karsea paikka. Tässä tosiaan tervetuloa tänne uusiin puhtaisiin lakanoihin, jotka on käännetty ympäri. Joo, mulla on makuupussi, mut tämmöstä välillä on. Suurimmasta järkytyksestä selvittyä lähdin kiertämään Rooman historiallisia nähtävyyksiä. Varhain aamulla ei ollut juuri ketään liikkeellä ja sain pyöriä valtavilla arkeologisilla alueilla lähes yksin. Täällä on ihan loputtomasti nähtävää, kun menee täältä vähän pois sieltä Kolosseumin varjosta. Eikä täällä ole hirveästi ketään missään. Historialliset alueet oli niin valtavia, että jotkut ajoi niitä ympäri golfkärryllä. Nyt tapahtui sairas juttu. Ylitin just rajan Vatikaaniin. Entä nyt mä oon Vatikaanissa plus yksi maa. Ei pitää nyt siis tässä tää niinku on tää maa. Okei, ja kello lähtee just. Tää oli merkki. Lopulta viimeisenä päivänä Roomassa munkin piti mennä katsomaan Kolosseumia. Kuuluuhan se vähän velvollisuuksiin, niin kuin täällä päin on. En ollut todellakaan ainut, joka oli kiinnostunut näkemään Kolosseumin. Valtavien ihmismassojen sijasta oli todella hankala nähdä yhtikäs mitään. Eipä tää hirveästi kauppakeskuksesta eroa, että täällä on vaan käytävä ja sitten täällä on kauppoja. Kolosseumi. Sain Kolosseumista aika nopeasti tarpeekseni ja koko kierrokseni kesti ehkä reippaan vartin, mutta voinpa ainakin sanoa, että on käynyt siellä. Roomassa oli muutenkin tosi paljon turisteja liikkeellä, yöbussilla kohti Sisiliaa ja rauhallisimpien seutujen toivossa. Facciamo attenderemo l'officina mobile per vedere il problema. Quindi se avete cosa da prendere già o prepararvi per scendere, non scendete in questo momento. Se non arriva il pullman, non scendete. Meidän bussi vaan hajosi tänne keskelle motaria ja parin tunnin odottelun jälkeen me saatiin uusi bussi. Eiköhän täältäkin taas selvitä. Viimeiseen viikkoon oli mahtunut aika paljon kommelluksia. Olin eksynyt Albaniassa ja kulkukoira yrittänyt purra jalasta. Roomassa olin aivan karseassa yöpaikassa ja viimeisimpänä bussi hajosi keskellä yötä. Yksittäin ne ei ole kovin isoja juttuja, mutta jatkuvat vastoinkäymiset pistävät miettimään, miksi edes haluan matkustaa näin. Olisiko sittenkin vain helpompaa lennellä paikasta toiseen? Toisaalta olisi myös tosi omituista
jos matkani olisi pelkkää kuukausia kestävää nautintoa. Matkustus on hyvin arkista ja siihen kuuluu ylä- ja alamäet. Toivottavasti Sisilian saarella on paljon hyvää näytettävää. Tervetuloa tänne antiikkisten nähtävyyksien sekaan Sisiliaan. Tänään päästään ekaa kertaa kokeilemaan mun uutta kaunista telttaa, jonka mä ostin Joselta Albaniasta. Joo, katsotaan mitä saadaan pystyyn. Saatana, eihän täällä näe yhtään mitään. Ei mennyt kuin pari minuuttia. Meillä on kaunis teltta täällä pystyssä. Tänne vois vähän halutessa laittaa pari kiilaa, jos jaksaa. Mä en vaan tiedä mihin mä hukkasin ne mun kiilat. Ja varmaan täällä jossain teltan alla. Siellä. Huomenta täältä kaunista uudesta teltasta. Niin joku on ihan hyvin täällä. Nyt pitää äkkiä repittää pois, koska tuossa on tie, josta varmaan näkee ihan tuossa ylhäälläkin menee toinen tie. Sinne jäi reppujen maa. Eiköhän se siellä yhden päivän pysy. Nyt lähdetään katsomaan Kreikan temppeleitä. Ei ketään missään. Tässä on aika rauhassa kierrellä vanhoja Kreikan temppelejä raunioon ja edespäin pitäisi olla isompiakin pystyssä olevia temppelejä. Ei ole paljon porukkaa näin marraskuisena torstaina liikenteessä. Mulkilopaa. Agrigenton temppelialueet oli tosi kiva ja rauhallinen paikka. Ja totta kai tyylilleni uskollisena eksyin taas johonkin luolaston lepakon kaveriksi. Se on lepakko. Se on lepakko. Parin päivän telttailun jälkeen otin reissun ekan junan läheiseen Palermon kaupunkiin, josta pääsisin laivalla Tunisiaan ja Afrikan puolelle. Juna kulki kauniissa vuoristomaisemissa, jotka muistuttivat minua maata pitkin matkustuksen parhaista puolista. Näitä maisemia ei olisi lentokoneesta käsin voinut nähdä. Tänään lähtee puolen päivän aikaa laiva Tunisiaan ja sitä ennen käydään nopea Lidlia. Sitten satamaa. Hello, so where is the ferries to Tunisia? Tunisia. Tunisia. Okay. Thank you. That's it. On täällä laivoja, mutta mikähän näistä on oikea? Palermo. On meinaa pikkusen iso satama taas. Ja ne liput pitää hakea jostain ihan eri paikasta ja sitten mennä toiseen paikkaan johonkin tarkistukseen ja sitten mä ehkä pääsen tonne paikkaan, mistä mennään laivaan ja sitten sekin on ihan eri paikassa, mistä on itse laiva, mutta joo, kohta tulee kiire. Tästä selviydytä. Tällä hetkellä näyttää silleen, että Tunisiaan ei pääse, jos sieltä ei ole lippua pois. Joten täytyy ostaa joku random lippu vai johonkin. Ja sitten ehkä toivon parasta. Kusessa ollaan taas.
Homman nimi on se, että mulla on lippu Tunisiaan ja tuolla pitäisi mennä laivaan. Mutta no ei päästä mua edes mennä laivaan sisään, koska mulla ei ole lippua takaisin, koska Tunisiasta ne todennäköisesti käännyttää mut pois, jos mulla ei ole lippua. Ja joo, yhdessä ollaan taas. Ei kai siinä. Katsotaan lähdetäänkö Tunisiaan ollenkaan. Maksoin lipusta ja maksoin jonkun tosi kalliin toimistomaksuja ja kaikkea. Mut eipä auta. Eipä auta. En päässyt sisään laivaan. En päässyt Tunisiaan. Seuraava laiva menee viikon päästä. En oo jäämässä odottelemaan. Ei kiinnosta. Vittu. Okei. Hirveän kohelluksen jälkeen en sitten päässyt Tunisiaan ja toiselle mantereelle, ja se jäi ihan ymmärrettävästi vähän hampaankolon hiertämään. Manasin jo itsekseni haluavani mahdollisimman kauas Italiasta, epäonnen maastani, johon olin jo kerennyt tutustumaan mielestäni aivan tarpeeksi. Oli kuitenkin yksi paikka, jossa en ollut vielä käynyt. Soittelin tuossa pari puhelua kotioon ja keksittiin tuossa samalla uskomaton kohde. Nyt kun ei päästykään aavikolle käymään, niin seuraava missio on lähteä Tulivuoren valloitukseen. Se on tässä aika lähellä Etna Tulivuori. 3600 metriä, jotain sitä luokkaa. Joten eikö lähdetä Tulivuoren valloitukseen? Enää ei edes vituta. Paljon. Huomenna tähän aikaan mä oon Tulivuoren huipulla. Ainakin toivottavasti. Tulee vähän seikkailu. Joo, nyt meni aika hardcore. Ei saa tänään sanoa. Tuolta nousee savu ja siellä pitäisi olla kunnon kraateri. Mut tällä hetkellä näyttää silleen, että ei pääse kattoo tänne lähemmäs mitään laavaa. Se on kuulemma niin vaarallista kävellessä. Ai että karkaanko? Että karkaanko reitillä? Okei, nyt tässä oikein on jo tosi lämmin. Totta kai mun piti ottaa pieni off-road reitti. Nyt on oikeesti ihan tää. Sitä on ihan kentällä jostain toisella planeetalla. Jos ei tän mäennyppylä takana ole niinku kraateri, niin sitten ei kyllä luovuttaa koskaan. Sitten ollaan jo aika kaukana. Heikolla yrittävä. Tää on aika ihmeellinen paikka. Mä oon niinku ihan keskellä ei mitään. Täällä ei niinku silmän kantalut tuli vaan tämmöstä tonne toiseen suuntaan. Jostain koloista välillä nousee savu. Se on ihan ymmärrettävää, ettei tänne saa mennä, koska
Tuossa kun kääntää pääkin tonne, niin ottaa henkeä jo. Mut oli kyllä kiipeämisen arvoinen. Sitten tässä väliin menee semmoset kunnon savuvanat tässä maata pitkin. Joo, täytyy ensin ehkä kohta lähteä alas ennen kuin saa jonkun häkämurkityksen. Jaha. Eikö lähdetä talsimaan takaisin? Katsotaan mihin mennään Sisilian jälkeen. Joo, kohta on ihan häkämurkituskeissi kuule. Nyt äkkiä pois täältä. Niin varmaan ihan syy minkä takia tänne ei kannata mennä. Mut silti aika absurdi paikka. Lopulta jo auringon laskiessa meidän seikkailija pääsi alas tulivuoren rinteiltä ilman häkämyrkytystä ja pääsi seuraavana päivänä jatkamaan matkaansa kohti uusia seikkailuja. Pesin kädet ja jäi vaan tommonen hiilikasa tänne näin. Sitten kans on tuossa ihan mustaa rekeä, mikä on aika hurjaa. Eiköhän se pikkuhiljaa lopu.